MOT on selvittänyt, millä ehdoilla autoihin voitaisiin tuottaa uusiutuvaa biopolttoainetta. Samalla löytyi ikioma kotimainen koskematon öljylähde, josta voidaan ammentaa käyttövoima vaikka puoleen suomalaisista autoista. Sillä voitaisiin tehdä puolet kaikesta Suomessa käyttävistä liikenteen polttonesteistä. On rikollista Suomelta vastustaa tätä ideaa. Se ei yksinkertaisesti käy laatuun enää tänä päivänä. TV-uutisista hyvää iltaa. Hermostunut ilmapiiri Brysselin EU-huippukokouksessa. Perjantai, viime joulukuun 16. päivä, oli aivan tavallinen hämärä talvipäivä. TV-uutisissa käsiteltiin lintuinfluenssaa, EUn budjettia, presidentin ja hallituksen vallanjakoa sekä Irakin parlamenttivaaleja. Katsoja saattoi jälleen kerran rauhallisena todeta, ei mitään uutta, maailmassa kaikki hyvin. Kuitenkin tuohon joulukuun päivään ehkä kätkeytyi näkymätön uutinen, joka tulee järisyttämään jokaisen maapallon asukkaan elämää lähivuosikymmeninä. Yhdysvaltalainen öljygeologi Kenneth DeFries väittää, että juuri joulukuun 16. viime vuonna maailman öljytuotanto saavutti lakipisteensä, josta se alkaa kääntyä loivaan laskuun. 50-luvulla DeFrien oppi-isä, Shell-yhtiön öljygeologi M. King Hubbard, ennusti, että USA:n öljytuotanto tulee piikkaamaan eli saavuttamaan huippunsa vuonna 1970. Ennuste toteutui prikulleen. Nyt Hubbardin oppilas, Princetonin yliopiston geologian professori DeFries, sai samalla laskumenetelmällä tuloksen, että maailman öljytuotanto ei enää voi kasvaa vuoden 2005 jälkeen. Tarkalla päivän tai vuodenkaan määrittelyllä ei tietysti ole suurta merkitystä. Aina on ollut selvää, että ennemmin tai myöhemmin tuotannon huippu saavutetaan ja sen jälkeen alkaa sopeutuminen niukkenevan ja kallistuvan öljyn maailmaan. DeFriesin ilmoitus sattui kuitenkin ikävään ajankohtaan siksi, että juuri samaan hetkeen, kun öljyntuotannon kasvun väitetään hiipuvan, osuu kaikkien aikojen öljyn kysynnän nousu. Ennen muuta Kiinan ja muiden Aasian maiden autoistumisen kiihdyttämänä öljyn päiväkulutuksen arvioidaan nousevan nykyisestä 83 miljoonasta tynnyristä 111 miljoonaan tynnyriin 20 vuoden sisällä. Polttomoottorien avustaman vapaan liikkumisen makuun päässeellä ihmiskunnalla on edessään vaikeita sopeutumisen vuosikymmeniä. Ei siis ihme, että kaikkialla maailmassa tutkitaan tällä hetkellä kuumeisesti vaihtoehtoisia uusiutuvia energialähteitä liikenteen polttoaineiksi. Biopolttoaineiden suhteen tapahtuu voimakas teknistä kehitystä tänä päivänä. Niin jos Suomi haluaa olla mukana tässä teknisessä kehityksessä, laitteistojen kehityksessä, korjuumenetelmien kehityksessä, niin silloin biopolttoaineisiin pitää panostaa. Mä ajattelen, että se on sellainen nyt sellainen uusi ympäristöpolitiikan buumi ja trendivirtaus, jossa on kyllä hyviä elementtejä, mutta pääsääntöisesti se perustuu siihen höynäytykseen, että me kuvitellaan, että se olisi tällainen ympäristöystävällinen vaihtoehto. Mulle sanoi komission eräs virkamies, että hänen mielestä tämä on nyt tällä hetkellä EUn suurin valhe. Monet kiinnittävät toiveensa viljeltävistä kasveista saataviin biopolttoaineisiin. Mutta onko peltoviljelystä ratkaisuksi ihmiskunnan tai edes suomalaistenkaan autojen polttoainepulaan? Ei riitä biomassa siihen millään, ei riitä pinta-ala ja siellä on muitakin ongelmia. Jos aletaan tämmöiseen tehomaataloudella tuottaa polttoaineita, niin se tarkoittaa maaperän eroosioa, maaperän köyhtymistä. Se tarkoittaa vesivarojen pilaantumista, puhtaiden vesivarojen pilaantumista. Ja sitten on tämä eettinen ongelma. Lasketaan, että 50 vuoden päästä maailmassa on 9 miljardia ihmistä, lähes 1,5 kertaa enemmän kuin nyt. Jopa enemmänkin saattaa olla. Joten kaikki käytettävissä oleva peltoala pitäisi käyttää heidän ruokkimiseen, ei autojen. Teknillisen kemian yliassistentti Kimmo Klemola on laskenut eri energiakasvien vaatimia pinta-aloja sekä energiataseita.
Jos nimittäin lähdetään siitä, että biopolttoaineen tulee olla todella uusiutuvaa, on tuotantoketjuun sisältyvien fossiilisten polttoaineiden osuus vähennettävä pois. Yleisesti ottaen ne energiataseet on joko negatiivisia, eli fossiilista polttoainetta käytetään enemmän, mitä se etanoli moottorissa palaessaan antaa, tai sitten vain niukasti positiivisia. Ja varsinkin etanolissa tämä tilanne on aika epäedullinen lähinnä sen takia, että se tislausprosessi vaatii valtavan paljon energiaa. Mietintömme on valmistunut. Se sisältää valtiovarainministeriön eriävän mielipiteen. Suomen hallitus sai äskettäin asiantuntijatyöryhmältä ehdotuksen, että EUn biopolttoainevaatimus liikenteessä täytettäisiin lisäämällä tankkiin 3-5% biopolttoainetta. Käytännössä se merkitsee etanolin lisäämistä bensaan ja kasviöljyn sekoittamista dieseliin. Bensiinivalmistajat saavat ostaa etanolin mistä haluavat ja melkoisella varmuudella valinta osuu Brasiliaan, missä sokeriruosta valmistettava etanoli on ylivoimaisesti halvinta. Kuten viime viikon MOT-ohjelmassa osoitettiin, brasilialainen etanoli on eettisesti kestämätön ratkaisu. Brasiliassa sokerietanolin kysynnän räjähdys on synnyttänyt orjuutta, väkivaltaa ja sosiaalisia ongelmia. Lisäksi tehoviljely sekä uusien sokeripeltojen raivaus tuhoavat brasilialaista luontoa. Ja vaikka sokeriruoko onkin energiataseltaan parhaimpia biopolttoaineen raaka-aineita, ei ruokoetanolissakaan uusiutuvan energian osuus ole kovin suuri. Australialaisen tutkimuksen mukaan 3/4 sen energiasisällöstä on synnytetty fossiilisin energiapanoksin. Entä sitten kotimainen etanoli? Meilläkin on 2,6 miljoonaa henkilöauton tavoin käytettävää autoa. Ja jokainen niistä käyttää noin reilu 1300 litraa polttoainetta, bensiiniä, dieseliä. Ja tämän korvaamiseen menisi noin 3,7 miljoonaa hehtaaria, jos se kaikki korvattaisiin ohraetanolilla. Ja tällä hetkellä Suomessa on peltoa 2,2 miljoonaa hehtaaria, eli pitäisi lähes kolminkertaistaa Suomen peltoala. Jos lisäksi vaaditaan, että tuotettavan etanolin on vielä oltava vapaata fossiilisista energiapanoksista, muuttuu tilanne entistäkin hullummaksi. Jos halutaan saada aikaan uusiutuvaa, hiilidioksidineutraalia etanolia, tarvitaan peltoalaa entistäkin enemmän. Åbo Akademiin teknillisessä tiedekunnassa tehdyn laskelman mukaan pelkästään EUn vajaan 6% vaatimuksen täyttäminen etanolilla uusiutuvasti vaatisi 1,150 000 hehtaarin luovuttamista ohran viljelykseen. Se on yli puolet Suomen peltoalasta. Yhdysvallat, jos se korvaisi koko henkilöautoliikenteensä etanolilla, jos se olisi ohrasta tai vehnästä tehtyä, niin se olisi satoja miljoonia hehtaareja, eli lähentelisi koko Yhdysvaltain maapinta-alaa. Vaihtoehtoinen viljelykasvi kotimaisen etanolin tuottamiseen olisi sokerijuurikas, semminkin kun juurikkaan viljelijät tarvitsisivat kipeästi uutta kysyntää tuotteelleen, kun sokerivalmistus Suomessa vähentyy. Sokerijuurikkaan saanto olisi suurempi. Muistaakseni noin 1 000 000 hehtaaria tarvisi olla sokerijuurikaspeltoja, että koko Suomen henkilöautokanta korvattaisiin etanolilla. Mutta suuremman satomäärän vastineeksi sokeripeltoon on kylvettävä sitäkin enemmän fossiilista energiaa konetyön, kuljetuksien, lannoitteiden ja torjunta-aineiden muodossa. Yhteensä 0,7 tonnia öljyä, yhtä öljytonnia vastaavaa juurikasmäärää kohti. Siksi pelkästään EU-vaatimuksen toteuttamiseen fossiilineutraalisti tarvittaisiin yli 500 000 hehtaaria peltoa, 1/4 Suomen viljelyalasta. Tänne Neste Oilin Porvoon jalostamolle valmistuu ensi vuonna maailman modernein biodieseliä tuottava tehdas.
Tiedotusvälineiden innostuneista selostuksista on voinut syntyä käsitys, että laitos tuottaisi 170 000 tonnia biodieseliä lähinnä jäte- ja kierrätysrasvoista, kuten käytetyistä ranskanperunoiden keittoöljyistä. Totuus on, että valtaosa laitoksen raaka-aineista tulee näillä näkymin olemaan Malesiasta ja Indonesiasta tuotavaa, neitseellistä ja halpaa palmuöljyä. Nesteestä kerrotaan, että yhtiö on tehnyt kaikkensa varmistuakseen siitä, että sen käyttämä palmuöljy on tuotettu eettisesti kestävällä tavalla. Mutta tunnettua on, että Kaakkois-Aasiassa laajeneva öljypalmujen kasvatus aiheuttaa samankaltaisia ongelmia kuin sokeriruoko Brasiliassa. Palmuplantaasit nakertavat orankien asuma-alueena tunnettuja sademetsiä. Ja entä se paljon puhuttu ranskanperunaöljy? Sen osuus biodieselistä tulee olemaan korkeintaan prosentin luokkaa. Mutta miksi biodieseliä ei tehtäisi suomalaisesta rypsistä? Pitäisi tukea tällaisia pienimuotoisia tuotantomenetelmiä, joita tällä hetkellä on käytössä ennen kaikkea biodieselin valmistamiseen. Sitä voidaan tehdä tilakohtaisesti, useampi maanviljelijä voi lyöttäytyä yhteen ja tavallaan voidaan tuottaa tällaista lähienergiaa. Jos suomalainen yksi auto pistettäisiin toimimaan tämmöisellä rypsimetyliesterillä, niin se vaatii noin 2 hehtaaria peltoa yksi auto. Ja jos kaikki autot laitettaisiin toimimaan, niin se olisi noin 5 miljoonaa hehtaaria. Ja kun tuotoksesta vähennetään fossiilienergian osuus, tarvitaan EU-vaatimuksen toteuttamiseen uusiutuvasti 850 000 hehtaaria peltoa. Ja silloin on vasta korvattu vajaa 6% liikennepolttoaineista. Jos koko Suomen dieselin ja kevyen polttoöljyn kulutus korvattaisiin kestävästi rypsiöljyllä, tarvittaisiin peltoa yli 16 miljoonaa hehtaaria, eli yli puolet Suomen maa-alasta. Siinä olisi se etu, että suomalainen maatalous olisi kilpailukykyistä tulevaisuudessa, koska energiakasvit tulee olemaan kuitenkin se, jolla ehkä myös näillä arktisilla leveysasteilla niin pärjätään. Se on pikkusen epäilyttävää, että varsinkin jos ei ole verohelpotuksia, niin tuskin pystytään tekemään. Ja myös rypsillä on se ongelma, että fossiilitase tuskin on positiivinen edes, että siinä mielessä siinä ei ole järkeä siinäkään. Ja taloudellisuudesta niin epäilen, että Suomen oloissa pystyttäisiin tekemään. Tarja Kruunberg on puolueiden puheenjohtajista ainoa, joka on esittänyt oman ehdotuksensa suomalaiseksi bioenergiaratkaisuksi. Puheessaan Vihreän liiton valtuuskunnan kokouksessa viime joulukuussa hän ehdotti, että jokainen Suomen 70 000 maatilasta ryhtyisi tuottamaan ruokohelpeä 5 hehtaarin alalla. Siitä saatavalla biokaasulla ajaisi 700 000 henkilöautoa 20 000 kilometriä vuodessa. Tekniikan tohtori Kruunbergin ehdotus tuottaa biokaasua peltokasveista on niin omaperäinen, että mitään sellaista ei ole juuri kukaan muu bioenergiakeskustelun osapuoli vakavissaan esittänyt. Millaisille autoille tämä biokaasu olisi tarkoitettu? No, biokaasuhan vaatisi uuden tyyppisiä autoja. Niitähän tavallaan on kehitteillä. Ruotsissa on tällä hetkellä käsittääkseni noin 5000 biokaasuautoa. Se vaatii myös sen, että polttoainetankkaus on mahdollista. Siihen tarvitaan tämmöiset erityiset laitteet sitten bensa-asemilla. Aivan oikein. Tämän Kruunberg jätti puheessaan mainitsematta. Mitä maksaisi 700 000 auton varustaminen paineistetulla polttoainejärjestelmällä tai suorastaan autokannan vaihto, ja mitä maksaisi huoltoasemaverkoston varustaminen kaasun tankkaustekniikalla? No, sitä on ehkä vaikea sanoa tällä hetkellä, mitä se todella tulisi maksamaan kokonaisuudessaan ja miten kilpailukykyinen se olisi vaihtoehtona. Missä tätä ruokohelpikaasua tuotettaisiin? No ensinnäkin sitä voidaan tuottaa tällaisissa pienimuotoisissa laitoksissa ja ajatuksena on käsittääkseni, että VTT on kehittänyt tällaisia erityyppisiä pienimuotoisia laitoksia, joissa voidaan tuottaa kaasua tai biodieseliä ja itse asiassa tämän tyyppiset ratkaisut olisi ehkä parempia kuin erittäin suurimittaiset laitokset. Onko teidän puolueenne piirissä laskettu, mitä tällä tavalla hajautetusti tuotetut biopolttoaineet, mitä ne tulisivat maksamaan? No, meillä ei ole laskettu sillä lailla ja me tällä hetkellä selvitetään just näitä biopolttoaineisiin liittyviä kysymyksiä.
Puheenjohtaja Kruunbergin esitys perustuu Jyväskylän yliopiston bio- ja ympäristötieteiden laitoksella tehtyyn laskelmaan. Motte etti vastaavan laskelman Åbo Akademiissa ja sen mukaan 350 000 hehtaarin ruokohelpisato kaasuksi muutettuna riitti vain runsaaseen kolmannekseen Kruunbergin ilmoittamasta automäärästä. Kruunberg onkin sitten muuttanut kantaansa ruokohelpin järkevästä käytöstä. Mutta ehkä nimenomaan ruokohelpi ja pelletti niin ensimmäiseksi omakotitalojen lämmitykseen ja vasta toissijaisesti biopolttoaineisiin. Suomi on maailman pohjoisin maatalousmaa ja siksi biopolttoaineiden kestävä viljely täällä vaikuttaa vieläkin epätoivoisemmalta kuin etelässä. Mutta entä sitten metsä, puukansan oma energiavarasto? Yksi lupaavimpia tekniikoita on valmistaa etanolia puusta. Se olisi huomattavasti edullisempaa kuin tuottaa etanolia pellosta. Vain 15% olisi fossiilienergia, mikä on laitettu verrattuna siihen, mitä saataisiin sitten etanolista ulos. Se kuulostaa todella hyvältä, mutta se vaatii valtavan määrän puuta, metsää siihen. Jos tämä tekniikka onnistuttaisiin kehittämään valmiiksi, voitaisiin yhdeltä metsähehtaarilta saada parhaimmillaan jopa 330 litraa etanolia. Eli toisin sanoen noin 8 hehtaaria metsää pitäisi varata yhtä autoa varten. Eli lähes koko Suomen metsäkanta pitäisi varata etanoliautoja varten. Puuetanolin valmistus kaikille autoille vaatisi Suomen metsistä 15 miljoonaa hehtaaria, jolloin 7 miljoonaa hehtaaria jäisi vielä puuteollisuudellekin. Åbo Akademiin laskelman mukaan tarvittaisiin peräti 2,3 miljoonaa hehtaaria metsää pelkästään EUn vaatiman vajaan 6% polttoaineosuuden korvaamiseksi, jos se halutaan tehdä uusiutuvasti. Metsäala vastaa 4 suuren sellulosatehtaan raaka-ainetarvetta. Siis metsästä saataisiin kyllä käyttövoimaa suomalaisten autoille, mutta silti asiantuntijien mielestä energiapuu kannattaa polttaa uunissa. Jos se käytettäisiin tämmöiseen yhdistettyyn sähkön ja lämmöntuotantoon, niin se hiilidioksidipäästövähennys olisi 4,5-kertainen, jos sillä korvattaisiin tällä tavalla hiilivoimaa, kuin että jos se käytetään autojen polttoaineena. Puulla siis kannattaisi korvata öljylämmitystä ja käyttää näin säästynyt öljy autoihin. Entä millainen osuus biopolttoaineilla ylipäätään voi olla kasvihuonekaasujen vähentämispyrkimyksissä? Se ei auta sen takia, että kuluu enemmän fossiilisia polttoaineita, eli koko elinkaaren aikana niin fossiilisia polttoaineita kuluu niin paljon, että kokonaishiilidioksidipäästöt hyvin todennäköisesti on suuremmat kuin että olisi käytetty bensiiniä tai dieseliä. Siis helppoja keinoja mineraaliöljyn korvaamiseksi ei ole näköpiirissä. Suurillakaan pinta-aloilla merkittävää apua ei tarjoa ohra, ei sokerijuurikas, ei rypsi eivätkä metsän puutkaan. On kuitenkin olemassa kotimainen vaiettu vaihtoehto, suomalainen energia-aarre, poliittisesti niin epäkorrekti, että sitä ei edes mainita lukuisissa asiantuntijaselvityksissä vaihtoehtopolttoaineista. Turve. No meidän turpeemme riittäisi tekemään vaikka kaiken liikenteen polttoaineen turpeesta, eikä sittenkään koskettaisi kuin muutamaan prosenttiin meidän suopinta-alasta, että se on todella suuri se raaka-ainemäärä, mikä meidän soissamme on. Koeteltu tekniikka polttonesteen heruttamiseksi turpeesta on ollut olemassa jo 80 vuotta. Toisen maailmansodan aikana Saksan sotakonetta liikutti polttoneste, joka valmistettiin niin sanotulla Fischer-Tropsch-synteesillä kivihiilestä. Ja turve sopii kivihiiltäkin paremmin menetelmän raaka-aineeksi. Parhaillaan VTT-laboratorioon Otaniemessä rakennetaan Fischer-Tropsch-koelaitosta, jossa ryhdytään tutkimaan dieselivalmistusta erilaisista biomassoista, myös turpeesta. 80-luvulla Kemira valmisti hyvällä menestyksellä Oulussa Fischer-Tropsch-menetelmällä turpeesta ammoniakkia.
Mutta yhtä hyvin siitä olisi voitu jo silloin valmistaa Fischer-Tropsch-diiseliä. Eli siinä mielessä turve soveltuu puupolttoaineiden lisäksi erittäin hyvin tähän uuteen kaastusteknologiaan. Ainoa ongelma on siinä, että kansainvälisillä poliittisilla päätöksillä turve on määritelty uusiutumattomaksi fossiiliseksi raaka-aineeksi, jonka käyttöä Kioton ilmastosopimus rajoittaa. Todellisuus on kuitenkin toinen. Suo on elävä biologinen organismi, joka sitomalla ilmakehästä hiiltä kasvattaa joka vuosi turvemassaansa. Se karttuu koko ajan, ehkä vain 0,5 milliä vuodessa, mutta kun soiden määrä on Suomessa niin valtava, päästään kokonaiskasvussa huimiin lukuihin. Eli jos tämä kasvu otettaisiin niin kuin pelkästään liikenteen polttonesteiden tuotantoon, niin sillä voitaisiin tehdä puolet kaikesta Suomessa käyttävistä liikenteen polttonesteistä. Ja aika pitkän aikaa vielä kaiken lisäksi. Jokaista suohehtaaria kohti kasvaa vuosittain uutta turvetta 5 kuutiometriä, mikä vastaa noin 400 kiloa öljyä. Ja kun Suomessa on suota lähes 9 miljoonaa hehtaaria, voidaan niiltä korjata joka vuosi 3,4 miljoonaa tonnia öljyä. Mutta sen käyttö on tehty meille mahdottomaksi poliittisilla päätöksillä. Vuonna 2000 euroedustaja Eija-Riitta Korhola sai EU:n parlamentissa hyväksytyksi mullistavan muutoksen turpeen asemaan. Parlamentti hyväksyi mun muutosesityksen, jossa mä esitin, että turve on uusiutuva siltä osin, kuin se vuosittain uusiutuu. Ja siinä oli ihan yksinkertainen idea, että ei kajota pääomaa, mutta vuotuiset korot voi korjata. Ja turvehan todella oikeasti uusiutuu. Ei se ole fossiilinen, vaan se on, tiedemiehet määrittelee, että se on hitaasti uusiutuva biomassa. Korholan yllättävä menestys kohtasi ankaraa vastarintaa. EU:n komissio ei hyväksynyt turpeen määrittelemistä uusiutuvien energialähteiden joukkoon miltään osin, ja se lähetti vastustavan kannan sisältävän direktiiviehdotuksen jäsenmaiden parlamenttien hyväksyttäväksi. Suomen eduskunnan suuri valiokunta äänesti asiasta, ja äänet turpeen uusiutuvuudesta menivät tasan. Lopulta suomalaisen turpeen kohtalon ratkaisi ARPA. Ja ARPA-onni ei suosinut turpeen energiakäyttöä. Myöhemmin EU-ministerineuvosto myös kumosi Korholan parlamentissa läpi ajaman määritelmän turpeen hitaasta uusiutuvuudesta. EU:n suurimmat turvevarat omaavan Suomen näkemyksellä olisi ollut painoa neuvostossa, mutta tuossa vaiheessa Suomen hallitus ei puolustanut sanallakaan suomalaista energiaturvetta. Komission kyseinen virkamies, hän innostui oikein näistä tutkimuksista, joita hänelle esittelin, ja tästä ajatuksesta, niin vuotuisen kasvun ideasta, niin hän sanoi, että tulevaisuutta ajatellen ja kaikkia näitä uusiutuvan energian haasteita ja omavaraisuutta ja paikallisuutta ajatellen, niin on rikollista Suomelta vastustaa tätä ideaa. Fischer-Tropsch-kaasutuksessa saataisiin 40% turpeen energiasta dieselöljynä ja 60% lämpönä. Siis jos ottaisimme harvoilta tuotantosoiltamme vain sen turvemäärän, joka kaikille soille yhteensä kasvaa joka vuosi, saisimme kokonaista 1,4 miljoonaa tonnia dieseliä, jota hyvin perustein voitaisiin pitää uusiutuvana polttoaineena. Tämä turveöljy riittäisi liikuttamaan 70% dieselautoistamme tai 35% koko autokannastamme. Tähän öljymäärään tarvitsisimme vain 68 000 hehtaaria turvesuota, eli vain 0,7% kasvavasta turvealasta. Ja kun tuotantosuo olisi kuorittu tyhjäksi turpeesta, sen tilalle istutettaisiin puuta tai ruokohelpiä, mitkä voitaisiin nekin muuttaa Fischer-Tropsch-laitoksessa autojen polttoaineeksi yhdessä turpeen kanssa. Eräs arvio, jos turvetta käytetään raaka-aineena, niin voisi olla tuommoinen 40–50 senttiä litra siellä jalostuslaitoksella, kun kaikki kustannukset otetaan huomioon. Jos tyytyisimme tuottamaan turveöljyä vain sen 5,75%, jonka EU:n direktiivi vaatii, riittäisi siihen kerrallaan 11 000 hehtaaria suota, eli vain 1/3 nykyisestä turvetuotantoalasta. Ja vielä kaupan päälle kasvihuoneilmiötä voimistavia metaanikaasuja päästävä suo muuttuisi näin hiilidioksidia sitovaksi hiilinieluksi. Mutta ajatus edes turvepääomamme korkojen käyttämisestä liikenteen polttonesteeksi ei käy ympäristön suojelijoille.
Tässä on nimenomaan kyse siitä, että millä aikataululla tämä hiilidioksidi sieltä vapautuu. Jos niitä poltetaan, niin tietysti se tapahtuu välittömästi. Jos ne on siellä niin kuin maaperässä, niin se tapahtuu hitaasti normaalin luontokierron mukaisesti. Tämä on se keskeinen ongelma, joka nyt turpeen käyttöön sisältyy. Siis se hiilidioksidi, joka siellä on varastoituna, vapautetaan sen polttamisen myötä. Ja se ei yksinkertaisesti käy laatuun enää tänä päivänä. Tietenkin voidaan sanoa, että siinähän on ollut hiilivarasto ennestään, mutta niin kuin alussa puhuimme, niin pitää katsella tätä kokonaisuutta, eikä yhtä ainutta suota. Euroopan öljyriippuvuuden kirkastumisen myötä suopeus turvetta kohtaan on alkanut lisääntyä. Ja kyllä mä tiedän sen, että jos me tästä väännettäisiin lisää, niin komissiossa ainakin on paljon ymmärtämys kasvanut sen suhteen, että mistä turpeessa on kysymys, ja kasvaa koko ajan, koska energiajuttujen merkitys kasvaa, omavaraisuus ja paikallisuus nousee koko ajan suurempaa arvoa. Myös Suomen hallituksella on aikeita avata turvekeskustelu kansainvälisten sopimuskumppaniensa kanssa uudestaan. Pohjan sille antaa kauppa- ja teollisuusministeriön teettämä uusi tutkimus, joka vahvistaa edelleen käsitystä turpeen uusiutuvuudesta. Tutkimusprojektin tulokset meidän on ensi tilassa tarkoitus saattaa niin sanotun Kioton paneelin arvioitavaksi. Meidän pitää saada vain maailmanlaajuinen hyväksyntä sille, että kysymys on uusiutuvasta polttoaineesta. Tämä tarjoaa suuren mahdollisuuden suomalaiselle biotuotannolle. Halvin ja nopea vastaus kallistuvalle bensiinille on ajaa pienemmillä autoilla vähemmän ja hiljempaa. Säästäväinen autoilu vapauttaisi nopeasti valtavia öljymääriä. Jos yhdysvaltalaiset menisivät edes tähän eurooppalaiseen henkilöautokulutuskulttuuriin, eli se taso olisi eurooppalainen, niin se olisi muistaakseni noin 7-8 miljoonaa barrelia päivässä. Pelkästään yhdysvaltalaisten tämmöinen jollain tavalla järkevälle tasolle autoilutottumukset, jos saataisiin, niin se vastaa siis lähes koko Venäjän öljyntuotantoon. Verotuksella voitaisiin ohjata ihmisiä hankkimaan kevyempiä autoja, dieselautoja ja hybridejä. Se taas edellyttäisi muun muassa työsuhdeautojen veroeduista luopumista. Mutta millä sitten tankataan, kun joskus etäisessä tulevaisuudessa bensa on kerta kaikkiaan liian kallista poltettavaksi auton moottorissa? Sitten on kivihiiltä on valtavia määriä. Sitä on sadoiksi, jopa 1000–2000 vuodeksi. Ja siitä pystyy valmistamaan nestemäisiä polttoaineita, jopa parempia kuin nämä meidän nykyinen bensiini ja dieseli. Ja veikkaan, että niitä tullaan polttamaan tulevaisuudessa. Ihmisten teknologiausko on hirvittävän suuri, että tulee joku, että aina teknologia ja tekniikka ratkaisee, että tulee joku vetyauto, joku fuusio, joka tuottaa rajattomasti energiaa. Mutta pitäisi varautua, että ehkä näin ei käykään. Että on sanottu, että